Mulla ei yhtään mitään. Mulla on pinkki. Puskee midi. Kato varmaan. Älkää näyttää. Mennään tappaa noin midi vittu. Aha. Aha. Sellainen ratkaisu. Oh. Näin, nyt annetaan ilmoitteeksi puskea. Passa, pistä topista paskaksi turhaan. Noniin, nyt mennään tappaa sit Dragonit. Kasvus miten? Nyt mulla olisi mitään. Teleportoinen kassa. No tähän sit. Mä piti mun hiirää. Baroni. Äkkiä sen. Näkö meni sinne vai? Kyllä varmaan meni. Joo. Baroni lei. Mä uluttaa sen sisään! OP:tta. Ota nyt siitä perään. Tommonen niinku näkemiin. Kassa menee siellä. Ne oli tolleen optimoinut, että ne pidi. Ne oli tolleen optimoitu, että me saadaan niinku mahdollisimman nopeasti kummatkin. Se on täysin Paljon siinä ripeitä Baron. 22.